Okei, moikka! Nyt tulee tällainen joku lyhyt video. Ja sunnuntaina taas kirkonkellojen soittoja tulee. Tässä on nämä mun 3 kelloa, mutta niistä ei tullut video. Tässä on tää mun iso kello. Mä alan ehkä soittelemaan tätä näin. Niin kuin näkyy, siellä on kielikin jo tossa. Mut kommentoi, jos sä haluat nähdä, että soitetaan noitakin kelloja. Osakin on kuullut näistä kirkonkellojen soitosta. Mut tässä on tää kello, joten näkyy. Aletaan soittaa sitä. No niin. Tää on vähän niinku nyt joku yhteensoitto tehdään. No niin. Tollaan se menee. Tää kello siis menee vähän niinku sivuttaan tohon, mutta ei se tohon kaapin kohtaan osu. Mä voin kuvata tälle läheltäkin, kun mä soitan sitä. No niin. Tällainen on se yhteensoittokin tossa. Sitä voi soittaa miten tahansa käsin tai automaattisesti. Mut kiitos kun katsoitte tämän videon. Tilaa kanava, jos haluatte nähdä lisää kirkonkello yhteensoittovideoita. Ja sitten muuten pysäytetään tää. Tää on niin hieno ja tällainen se onkin. Hyvä. Moikka!